No morjens. Olette tulleet seuraamaan Murmeli-kanavaa. Tää lauantai. Perkä. No, moro! Tänne päin. Piikkiä varten. Koska minä pyydän. Oota hetki. Tämä baari tässä. Meidän talon alakerrassa loppuu kuulemma toiminta tänään. Siitä ei ollekin hyvä baari. Äijä on velkaa 7 kuukauden perkele yhtiövastikkeet. Mä lähden nyt hakemaan niitä kanankoipia. Siinä olisi kyllä, en tiedä tuleeko siihen sitten uutta yrittäjää. Tämä oli niin mulkku jätkä se make, jota sitä piti, että sehän antoi porttikieltoja vähän kaikille, kun pikkusen perkele ääntä korotti. Ja paras, jollahan on tuntusti se systeemi, että siellähän huudetaan ja melskataan. Paareissa. Minä hänen paareissa käy. En viitti. Täytyy minä tästä lähisivasta hakemaan toi. Ne kanankoivet. Juu, nam. Mulla on hirveä nälkä, kun heräsin aamulla niin saatana aikasin. Sohvalta tietysti. Puoliksi nukkuvassa asennossa. Lepotuolissa. Täällähän on jumalauta. Täällähän on ääry, tuhru ja muuru. Höperö on mennyt ostaa kanankoipeloisia. Siis kanankoipia. Ruvetkaas pitää laakeriin, se lopettaa tänään toimintansa. Juu. Kyllä. Mikä käy laikeista paljon. Täh? Paskat, kun se saatana mulkku tyyppi antaa vähän kaikille satana jätkille porttikielon koko puolelle kylälle ja se on niin tympeä, niin eihän siellä kukaan viittinyt käydä. Käydä kaljaa. Niin kun sinne pääsee alaisemmin, siellä on käynyt kaikki. Jaa, no niin, mut nyt se tänään loppuu se toiminta. Täh? Petia padas. Oo, just huuteli tuolla, se meni morettiin. Se mulle huuteli, että tuu tänne. Katsukin tuolla oli. Moro Katsu! Juu, täytyy lähteä ostamaan kanankoivia. Mä leikkasin se mopo etusuoja. Nikke se oli se yksi. Täh? Nikki. Niin. Se oli hyvä kyllä. Entei sisälle kypärät pääs. Ei kypärät pääs tulla pizzeriaan. Minä menen kypärät pääs pankkiin. No se voi olla. Niin Mikki, juu. No se on maisemista. Mulle soitti joku pöpös. Oho. Huomo. No mitäs? Jotain kyseliä. Tää on kyllä tarpeita pizzeriaan. No. Päästikö minkäänlaiseen? Kannatti soittaa myötä. Ai jaa. Nerfi poverit ne äsken tietää. Juu, mä huomasin. Siitä mun pitää... No eihän mä nyt tajunnut, että täällä ootte. Tai kyllä mä näin tosta noin ikkunasta, että mopo tänne pärisi, mutta en mä nyt tunnistanut, että ketä siinä oikein meni sua. Ei niin kun kuulis kisa sen mopon, niin sua. No se on se silloin. Se mikä naukuu kylän parhaan. Naukasee. Rääkäsee. Vittu mikä rääkä. No niin. Täytyy mennä hakemaan niitä kanankoipia. Sammuta se kameraa, niin kun menet kauttaan. No. Niin on. Mä sammuta se. Me tullaan käymään, jos mä ai, tuutte hakemaan ne paperit. Ah, joo. Vittu kamera. No niin. Näin kuvia tunnelmiin. Se on morjens.